Morjesta, niin nyt on alkanut uusi sarja nimeltä Happy Feels. Ykkösosa on jo tuolla tubessa, jos ette tienneet, menkää katsomaan. Me ruvetaan lataamaan tuota toista osaa. Mut siinä on Casper, Nesta. Tiedätkö meidän tippuu? Voi. Itseään saa tosta uuden. Niinku Happy Feelsi on tulossa. Ei tuu! Tai sit tulee. Tai sit ei tuu! Tulee. Tai sit ei tuu! Mitä jos ei tuu? Tai sit tulee. Mitä jos ei tuu? Kyllä tulee. Mitä jos ei tuu? Mitä jos ei tuu? Mitä? Mitä jos ei tuu? Mitä jos ei tuu? Mitä jos tulee? Ei tuu. Tää on niin best. Mutta. Ei tuu. Nyt tehdään special. Ei tehdä. Tehdään. Ei tehdä. Nyt hieno asia tulee. Tehdään sitä. Ja se on tämmönen. Mikä tää? Ei kai taas näin. Nyt ruvetaan vähän laulaa. Älä mit! Ei jaksa, mut niinku Happy Feelsia on tulossa. Kohta. Vittu. Niin, eli me ruvetaan lataamaan. Me mennään ulos tällä hetkellä. Siellä on oikein kaunis päivä. Pian näette. Venokkaas. Mä näytän teille maailman hienoimman päivän vaihteen. Siinä näette. En tiedä näkyykö pelkkää valoa, mutta siellä on aika valoisa. Näkyykö Kasperi siinä kamerassa? Ei. Eikö? Ei. No siellä kuitenkin on valoisaa. Harmi kun ei näy, mut siellä on oikein kiva aurinkoinen päivä ja niinku Mitä on paskaa? se rupeis olemaan niinku Morjes. älä saata. Tää kuuluu tonne kovaa. Joo mä laitan sen pian, mut ai se rupeis olemaan. Kiitos. Moikka.